Juman kautta, että on tavara. Saattaa Salu yllättyä. Huomaa. Saluhan otti viimeksi vaan se yhden kaljalavan ja kroksit mukaan. Mulla oli vähän enemmän, mutta ei mulla näin paljon ollut. Nyt tää saattaa tulla yllätyksenä kaikille. Paistaa ensin vähän tosta kanaa valmiiksi hunajaa marinoitua ja sitten laitetaan vähän nakkia sinne kylkeäiseksi. Eli tämmönen sanottu nakkikana. Tää on tavallaan nyt kun tarvii hyvin hiilariin tähän reissuun. Täällä on aika rajuja pätkiä. Oikealle! Saadaan kanasta vähän hiilaria ja sitten tästä nakista vähän hiilaria. Tästä tulee ihan hyvä. Onko se nakkikanan mies? Ehdottomasti. Katsotaan mitä tästä tulee. Tähän ei tarvii oikeastaan niinku mitään mausteitakaan, kun sulattaa osan tästä muovilastasta tonne ja sit siinä on toi hunajamarinaadi kuitenkin, niin se hyvin kompensoi ton nakin mauttomuuden niin sanotusti. Kyllä. Tällä hetkellä tilanne näyttää siltä, että Anse on puikoissa jonkin matkaa ja Lehtorin rännillä on kartturina. Ainakin jonkin. Ainakin vähän matkaa. Anse halusi, että lähdetään yötä vasten ja Anse ajaa yötä vasten. Ei oo eka kerta kun mä vedän lattia takaisin. Tossa on taas toi herätys. Oikein rattosaa huomenta vaan ja me ollaan Ivalon Matissa. Vuokrattiin tästä tämmönen villa pariksi yöksi. Tässä on yksi huilipäivä alla. Pikkasen on semmosia keuhkoputken tulehduksen oireita. Sattuu yskeä ja aika rajua limaa lähtee. Mutta toivotaan, että se menee tänään ohi tässä lepäällä ja järjestellään pakkaillaan tavaroita. Tavaraa on kuin mummotunnelissa, sitä on ihan järjetön määrä. Tällä hetkellä kaikki muuten hyvin, jos vaan tuo terveys pysyy, niin huomenna aamulla päästään reissuun. Meillä oli ideana, että me lähdettäisiin tuosta Lismasta liikkeelle. Tästä on semmonen parikymmentä kilsaa autolla jokea ylöspäin. Sieltä tulee semmonen pieni puro kuin Lismajoki. Liittyy tähän Ivalon jokeen ja siinä on hyviä koskia ja tiukkoja mutkia kuulemma. Matkalla tämän mökin omistaja laski sen silloin muutama vuosi sitten ja sanoi, että siellä oli kaatuneet puita paljon, että niitä piti väistellä. Ja kuulosti mielenkiintoiselta, saisi pienen seikkailun tuohon pohjille ja sitten jos otettaisiin vasta kaikki loput romut kyytiin, kun tullaan tästä ohi. Se on semmonen päiväreissu veloa sieltä tänne takaisin. Tervetuloa seuraamaan Ivalonjoki-videoa. Eka seikkailu lähdetään katsomaan, miltä näyttää tuo Lisma. Siellä on Lismajoki. Jos se on laskettavissa, niin me lasketaan sekin. Riippuu siitä, riittääkö vesi vai ei. Onko sulla lisättävää? Käydään katsomaan. Mahdollinen lähtöpaikka. Ei ole ruuhka. Siellä on vielä purukalustakin tällä. Tää on vähän pienempi puro ja ei oikein tiedä mitä tässä on matkan varrella, mutta voisi olla hyvä. Vai mitä sanoo hän? Kivan näköinen paikka. Vähän joutuu rajaamaan vaan kanoottia tänne. Juteltiin tommosen paikallisen rouvan kanssa tossa ja se vinkkasi, että täällä on semmonen laskupaikka ja silta ja tottahan se puhuu. Tää on ehkä vähän parempi lähtöpaikka kuin äsken.
Kyllä tää saa lämmintä olla. Saa. Ei oo kyllä muuta lämmintä vettä. Ei oo. Tää on todella kylmää tää vesi. Saat käännettyä mahalle ja takas selälle. Niin, että läikö olutta vai? Niin. Sitten on Kolmosen koski. Korhosen kosken jälkeen. Tuossa on Kolmosen koski. Vai Korhosen? Kolmosen. Tästä lähtee Lismajoki. Tai lähtee tuolta ylempää, mutta tästä kohtaa se on melottavissa. Ja se yhtyy sitten Ivalojokeen, joka menee taas Inarijärveen. Kokonaismatka Ivaloon on ehkä 135 kilometriä. Ja meidän pitäisi seuraavan viikon aikana päätyä sinne. Pieniä ongelmia, vähän flunssa painaa, nokka vuotaa, mutta tää on jo ohi menossa. Niin arvioin, että pystyy lähtemään. Ja sitten ei oikeastaan muuta. Intoa täynnä ja kohti seikkailuja. Mikä meillä on suunnitelma? Lopuksi on pyykkiä ja tunne. Noniin, tuolta lähtee tommonen kiertotie. Siellä on kivi siellä oikealla, me ajaudutaan siihen. Keskellä on kivi. Tässäkö tää oli? Menee suoraan sinne puuhun. Mitä? Aika tällainen tekninen aloitus. Joo, tässä niinku silleen juuri hässäkkää, mutta tosi matalaa, niin ei mennä saada voimaa tuolla päällä. Oltiin me vähän rumasti siinä yhdessä puussa. Todistusäänestä näkee. Jaa! On muuten mutta mennään ihan oikein. Mitä tehdään? Mitä? Läheltä puuta pakko mennä. Ottaa vaan tiukka oikein. Jarruta. Me ollaan muuten tuolla. Täällä vai? Joo. Mitäs päin me halutaan mennä tästä? Elä. Varmaan oikealta. Menisikö tosta reijasta, mikä tossa vasemmalla? Ei. Eikö? Risu on naamalla. Kiitti. Näitä ei laita sen videolla. Vähän harjoittele. Hyvin laukas naamalle suoraan ne risut, kun sä irrotit. Mä en ihan saanut kiinni. Verin vaan katveeseen tänne. Varoitin sen. Joo. Tulee risua. Täytyy mennä aika ulkoa. Onks siinä jo Ivalojoki?
Sieltä me tultiin Pikkupurasta Isopuroon. Nyt ollaan Ivalonjoessa. Meillä on täällä hyvin mielenkiintoisia nämä paikan nimet. Tuossa vasemmalla puolella on semmonen kuin Kusilantto. Mä haluaisin tietää, kuka nämä on nimennyt. Tää ei ole ainoa jännä paikka Lapissa. Pelästyy reppana, kun me tullaan tästä. Jännittääkö? Keskellä oli kiviä. Onko? Vasemmalla menee päävirta tuolta. Lähdetään sieltä. Sinne se karkas, kato. Sillä on poika. Pieniäkin on. Mennään heti ton tyrsky ihan vasemmasta reunasta. Katsotaan mitä tästä tulee. Täytyy ottaa vasemmalle paljon, siellä on iso kivi. Eiks mennä vasemmat puolelle paljon? Souda. Hyvä. Mitäs se on eessä? Mä en näe yhtään. Mennään vasemmalle vähän. Siitä kohta. Hyvä kyvitanto. Puokko on valmis. Sehän ui hyvin siitä. Maistuuko makkarareipä? Voi, olisi ollut kova, mutta se saattaa unohtaa. Välillä on kiva mennä sillä mitä löytyy. Näitä löytyy, näillä mennään. Mm. Mitä me tästä tehdään? Joo, sitten jarrulla vaan. Ja täydet eteen. Hyvin menee. En mä tiedä mahtuuko. Mahtuu! Hyvä kun otettiin vauhti pois, niin siinä ei tullut mitään häslinkiä, se meni ihan nakkaamaan. Just lähdettiin Ivalon Matista ja matka olisi joko Repojoen suulle tai sitten yhteen salapaikkaan, missä me ollaan ennenkin pietty leiriä. Se on salapaikka siksi, että sillä ei oikein ole mitään nimeä. Matka on siis 13 kilometriä tai 21 kilometriä. Tänään ollaan melottu 25. Kello on jotain ihan sama. 9. Ehkä me vielä päästään nukkumaan, ei välttämättä tämän vuorokauden puolella, mutta huomenna. Ja tästä nätti ilta tuli.
Väsyneet, mutta onnelliset matkaajat. On vihdoin saaneet teltan pystyyn ja ajateltiin mennä yöpuulle. Kello 2. Kello on 2 yöllä. Oli vähän pitkä ykköspäivä, mutta huomisesta ei tuu paljon helppoa. Eipä mitään. Kato, jos päästäis vähän aikaisemmin liikenteeseen tänään. Ehkä se onnistuu. Ehkä se ei onnistu. Huomenta. Eka päivä kun ihan täysin tukossa. Ei kyllä kuulosta sieltä, mutta... Jumalauta, miltä ne näyttää. Pakko vähän siistiytyä. Ja ottaa äänen avaus. Tällä äänellä ei lähde tämä päivä. Oikein hyvää huomenta vaan kaikille. Eilen tosiaan lähdettiin sieltä Lismasta Lemmenjoen luonnonpuiston puolelta ja tultiin Lismajokea pitkin Ivalonjokea. Sen jälkeen me oltiin tähän Repojokisuulle. Me ollaan syöty tässä aikaisemmin, mutta ei oltu yötä. Nyt jäätiin tähän yöksi. Meidän oli tarkoitus mennä vielä 8 kilometriä eteenpäin semmoisen Kivikosken tienolle, mutta kello alkoi olla 2 yöllä ja oli aika väsy, että ei ollut kyllä tehtävissä, että oli ihan fiksu päätös jäädä tähän. Kummallakin vähän flunssa painaa päälle, niin kuin äänestä kuulee, nokka vuotaa. Mutta rauhallisia liikkeitä ja hyvät lääkkeet, niin kyllä myös selvittää. Muutamat melojat on näkynyt, mikä on poikkeuksellista verrattuna viime vuoteen. Tosin me oltiin viikko myöhemmin ja vesi oli alempana, että ehkä tämä tästä hiljenee sitten kesäksi. Ja muita huolia, niin hyttyset tuli viime yönä. Täällä on yli 20 lämmintä nyt ensimmäinen oikein lämmin päivä, niin ne varmaan alkaa lentämään nyt. Veikkaan, että juhannuksen tienoilla Lapissa on aika tuskaset oltavat jo hyttysten suhteen, jos niitä ei siedä. Mutta nyt kun tuulee, niin tässä on ihan bueno. Tehtiin aamupuuroa, leipää, kesäkahvit taas tälle aamulle. Toimi tosi hyvin. Kaffaroosterilla on makea, kun siinä lukee aina mitä biisiä on kuunneltu, kun se on paahdettu se kahvi. Niin jos olisi joku netti, niin voisi ehkä koittaa kuunnella samaa biisiä kuin juosta kahvia, mutta pieniä yksityiskohtia. Tiskit ja me lähdetään jatkaa matkaa. Meillä on 29 kilometriä tänään edessä, mikä ei ole kovin helppo setti, mutta kyllä me sinne Kyläjoen päivätuvalle halutaan päästä. Anteeksi herra, mitä te teette? Peikko auttaa kimpussa tässä ole. Miksi sulla on nousu kintussa? Eikö tässä ollut tää aukko? Oli. Mutta me ollaan oltu vasta 2 yötä, niin äijällä on jo aukkopeitä meno. Just lähetty tosta Repojoen suulta ja Kärräkoski olisi edessä ja se on aika kivinen ja matala, koitetaan mennä se. Katsotaan miten käy. Kippari on nyt, tai siis perämies on nyt kipparina. Ompelukerhon presidentti on tää keulilla nyt tänään. Ei sitä ihan mahtunut. Olisiko tosta? Tässä on nyt niin vähän vettä, ettei tästä pääse mistään. Aloitellaan si. Järne köngäs, ja sitten me mennään tuohon meidän vanhalle leiripaikalle Kivikoskeen ennen, niin tarkastaanko meidän tilukset vielä jäljellä. Ehdotan, että lasketaan vasemmalta ja tuo pintakiven oikealta kuitenkin. mikä on pintakivi? No toi iso, niin. Joo, sen oikealta, mutta aika vierestä. Ehkä. Siellä voi muuten olla hyppy.
En me tässä häiritä. Se on valittu, siitä mennä. Siitä mennään. Mä kyllä lupaan, että se ei ollut tää paikka. Se oli tuolla edempänä. Mutta niinhän tänne on merkattu Kivikosken jälkeen. Joo, ei vielä. Tämähän on mielenkiintoinen. Joo. Ei oo tulos yli, ei pelko. Menee vaan pohjasta läpi. Oota nyt hetki. Mitä? Päästä mukaan johonkin siitä. Tonne pitäisi melkein päästä. Se on tossa se kivi. Mitä? Tuossa kivi. Mä pääsen pois, mut se ei juuri auta. Ja sit siinä on heti aika Tässä syvempää. syvä. Jaha, nyt lähtee perä. Ota paino sieltä jalalta. Mä saan käännettyä. No sitten. Nyt jos se muljahtaa siitä yli, niin sulle käy huonosti. Sun ehkä kannattaa mennä sinne syvään. Jos sinne pystyy astua. Se on aika syvä vaan. Kyllä sinne pääsee. Mene. Noniin. Mä voin taklata tän perän sinne. On. Tässä on aika raju virta. Kyllä mä pääsen vattalleen tohon kyytiin, mutta en mä vähän aikaa pysty mitään tekemään. Saamme tän pidettyä tässä, jos sä meet sinne kyytiin. Et jos suunnitelmaa etukäteen tekee, niin tuolla toi terävä kivi tuossa suunnilleen nenä edes vähän oikein. Niin siihen. Tämä paikka me opittiin viimeksi menemään vähän eri kohdasta ja se meni paremmin, koska meidän meni aika kauan työnnellä tuolla viimeksi. Nyt se meni ykkösellä. Onko sulla jotain lisättä? Ei. Todella. Se menee sulta niin hyvin, että mä vitti puhua. Kalajutun voisin kertoa tähän väliin. Tuolla on semmosia, onko harjuksia tai pieniä purotaimenia, jotka uitas pinnassa niin, että se evä näkyy, ärsyttää. Mutta ei ne mitään syö. Sitten äsken sai hauen aika oudolla tavalla. Enkö saanut? Siinä oli tyyliä. Ensin tuli pieni taimen, olin nostamassa sitä ylös, niin siihen tuli iso hauki ja se taimen pääsi karkuun. Mutta tähän ette tätä usko, onneksi meillä on kuva. Kuva on olemassa, eikä kaikki kalajuttuja tarvii uskoa nyt kalajuttuja. Tää ei varmaan näy siellä videolla, mutta tässä on niinku aika isoja alamäkiä. Mä oon vaan kyydissä. Joo, tääkin niinku laskee hurjasti. Joo. Silmä sen näyttää. Niin. Ensin mennään tasasta pitkän matkaa, sit tuleekin tämmönen alamäki. Ja toi kulma näkyy tuolla, missä se kääntyy taas niinku suoraksi. Nyt tätä pystyy vähän ohjaamaan jo. Joo. Eli ei voi pakkaa tolle, että kaikki kaljat on siellä takana. Se tästä opittiin. Niin. Saavuimme juuri Kutturaan. Ja tää on ihan yhtä matala kuin mä muistelinkin. Mietittiin ensin, että oltais käyty tossa lompsimassa, mutta kyllä mä luulen, että me vedetään nyt suoriksi tonne alueelle, mihin on tarkoitus mennä yöksikin. Ei tossa mitään niin ihmeellistä tossa Kutturassa itsessään ole.
Edessä on komea Kutturan silta, joka on huomattavasti korkeampi kuin kuviteltiin. Ja me ollaan kerran käyty katsomassa, nyt se oli vähän unohtunut. Mutta kyllä, korkea se on. Tää on nyt Kutturan välilehti. Tuossa on tuo silta. Sitten me jatketaan, tossa on muutama koski ja jäähän tohon Kyläjoelle. Mikäli siellä ei ole muita, me ei muita haluta. Jos on muita, niin ei pysäytä saatana ollenkaan. Kello on 00:44. Ehkä. Äsken katoin, mutta unohdin jo. Alkaa olla aika pitkä päivä. Ollaan Kyläjoen päivätuvalla. Täällä oli jonkun verran porukkaa, niin tehtiin tänne vähän sivummalle. Aika kivat maisemat on tästä peltaikkunasta. Meillä on tossa vähän ilta- tai yömurkinaa tulos. Sitten pitäisi päästä nukkuun, huomenna on kiva päivä, me päästään käymään historiallisissa paikoissa. Meillä on aika isoja koskia huomenna. Hienoa, ihan intoa täynnä huomisesta. No niin, se alkaisi olla tokan yön yöpaikka lusittu. Oltiin tässä Kyläjoen päivätuvan edessä tämmöisellä niemellä. Tuo on Kyläjoki, tuo on Ivalojoki. Tänään reipas 13 kilsaa ja isoimmat kosket mitä tässä on matkalla. Siellä on Saarnaköngäs ja Surmaköngäs ja Penttilänkoski. Sitten me päädytään Annankaapin kentälle yöksi ja se on legendaarinen paikka. Tässä matkalla tulee vähän nähtävyyksiä, siellä on hiidenkirnuja ja tollaista käydään vähän väijyyn niitä ja pidetään hauska koskenlaskupäivä. Tänään vähän rennompi matka verrattuna tuohon aikaisempaan. Me ollaan 2 vuorokauteen 65 kilometriä suunnilleen tultu, niin tähän semmonen kevyt 13. Lehtorilla lisättävä. Nyt en tiedä mitä höpisit, mutta ei varmaankaan. Kaikki tuli. Kaikki on tullut. Mutta nyt katsotaan tällainen näytös. On parantunut eilisestä, hei. Ei mikään turha jättä. Aloitetaan oikeasta reunasta. Ajetaan oikealla olevien kallioiden vierestä. Kosken lopussa oleva saari ohitetaan vasemmalta puolelta. Kosken loppu on matalaa ja voimakas virtaista. Jees, eli näyttäisi olevan kartan mukaan tommonen S-mallinen. Ensin kaartuu vasemmalle, siellä on kalliot, jyrkät kalliot oikeassa rannassa. Virta ajaa ilmeisesti hyvinkin lähelle sitä oikean puolen kallioa ja sitten taas niinku ulkomutkasta toiseen, eli vähän poikki kosken sinne vasemmalle, kun rupeaa kääntymään oikealle toi. Eli se kaartaa lopussa oikealle? Joo. Selvä. Sitten tulee pieni suvanto ja siihen otetaan sitten rantautuminen. Sieltä tulee Saarnaköngäs seuraavaksi. Yes. Saa suorittaa. Jotenkin näin. Mistä sit? Tonne. Vai vielä vähän keskemmälle, kato. No tonne syvään aukkoon tohon. Niin. Tästä välistä. Nythän tää menee ihan sen kun on kyydissä vaan. Lähteekö tää nyt painaa sitten tonne vasemmalle? Menee ton ison tyrskyn vasemmalle puolelle. Kato, edessä on nyt suoraan iso tyrsky. Vasen vai oikea? Sano äkkiä. Oikein vielä siitä, mutta sen jälkeen hiljalleen vasen. Siinä on toinen iso tyrsky, kumpi Niiden puoli? välistä. Välistä. Vähän oikein. Oikea. Vasenta. Sinne. Hyvä kun tää hyppii koko laiva, kun antaa täydet löylyt täältä. Näyttäis ollut hyvät löylyt välillä.
Oikein! Taisi mennä just kiven yli. Vähän hipas. Mitäs tää loppuselvittely? Suunnilleen tosta. Vai mennäänkö vielä ihan tästä kesken? Parhaat aallot vai? Eikö? No Siellä on niin, paljon vettä. mennään siitä. Siinä on joku kivi ensin, mutta Otetaanko se oikealta? mennään tästä suoraan linjaan. Joo. Kyllä sä saat aallot silti. Se painaa sen kiven yli. Hei niin, rantautuminen vasemmalle. Joo, Tossa on se saarnakengäs. on. Voidaan käydä tutkissa. Jos käydään kattoo, onko siellä niitä hiilenkirnuja. Joo. Jos metsään haluat mennä nyt, niin näet siellä samalla. On metsässä. Nyt on erityinen konjakkimaja. Konjakkimaja. Miltä se maistuu hiilenkirnussa? Kyllä tää tuo kivan teksturin. Vähän kahdelle ahdas ehkä majalle. Eikö se ois... Nyt se möyky. Rintakivi. Halutaanko me mennä tosta vasemmalta? Mä menisin tonne. Ei sinne, ei sinne. No ei me tostakaan päästä. Jalli on oikein. Siinä oli hurja iso kivi vasemmalla. Me olisi pitänyt ottaa 2 metriä vasemmalle melkein. Et siitä olisi päässä. Näkyykö siellä mitään kivää? Edes tää rannassa. Sinnehän se meni parkkiin. Täällä on puolta minuuttia vähän. Nyt me oltiin tulossa ton tyrkkyyli, mikä tossa on ton. Mut sit viime tingas me käännettiin tohon kiveen, mikä näkyy ton valkoisen Joo, jälkeen. mut se pystytyrsky, niin näet se eka kivi, me oltiin menossa sitä päin. Joo. Sen takia mä lähdin kääntämään. Sitten siellä näkyi noin myöhemmät kivet kans pinnalta. Et se oli niinku kivi. No toi Niinku ei rivis. oikeesti oo mikään laskulinja toi, nyt kun katsoo tästä. Niin, multa olisi mieleen, että se pitäisi kiertää koko toi kiviröykkiö tältä puolen. Niin, että tosta tulee vaan ristivetoa tonne vähän ja Joo. sit takaisin. Eli toi mistä niinku toi valkoinen alkaa, niin tyyli sieltä ja sit vähän matkaa kohti tota kiveä. Tässä ei oo mitään kiviä, tostahan on kivi. Niin on tässä. Voit tulla takalinjaa tästä. Ja tosta, ton tyrskyn läpi. Eikö sen tyrkky niinku vasemmalla? Joo. Saa, siitä on yksi hyppyri. On siinä hyppyri, mutta jos ei siellä ole kiveä pohjalla, niin ei se haittaa. Ei nyt ainakaan näy. Tossa on iso kivi tuolla. Mut se on aika laakea. On, ja näyttäisi, että se ei ole ihan pinnassa. Mut siis katsoppa sit toisaalta, jos tulis tuon tyrskyn, missä toi monttu alkaa, niin se ei ihan vasenta reunaa. Niin silleen, että ihan osuisi tuohon Niin, kiveen, mihin toi- nyt vähän hipastiin. Niin, se painaa tonne. Ja sit se tulis hyvin tosta. Tulis tuo yhden montu, en tiedä mikä tästä takana on. Mut siitä ja Niin. tosta välistä.
Se menisi aika kivasti. Mut tuo ei ole selkeästi se laskulinja, mistä me ollaan nyt yritetty katkea. Joo, ei oo se. Surmaköngäs-niminen paikka. Ja Könkään niska näkyy hyvin kanoottiin. Oikealla rannassa näkyy kivirukelma, joka viettää loivasti jokeen. Aloitetaan aivan vasemmasta laidasta. Vasemmalla on jo 100 metriä, jonka jälkeen leikataan oikealle puolelle noin 5 metrin etäisyydelle rannasta, jossa asemassa koski lasketaan loppuun. Kosken loppuosassa on risti- ja hyökyaukko. Surmaköngästä seuraa suvanto. Ja sit se on se Unto Koivusen kämppä vasemmalla. Kysyttävä. Ei. Saa toimia. Saa värittää. Lähdetään kääntää oikealle. Nyt on siistiä, nyt on siistiä, nyt on siistiä. On. Sinne vaan. Saatko sä yhtään lievettää tätä? Joo. Haluatko läpi? Mennään läpi vaan. No niin tästä. Joo. Vasemmalla on paremmat aallot. Varmaan niinku optimaalisia olisi ollut mennä vähän oikeammalta, mutta siellä ei ollut niin kivaa. Tää oli ihan hauska reitti. Vitsi, tää on makee. Tää on kyllä siis tosi näyttävä muutenkin. Oh. Tuo on mahtava. Nyt me ollaan Erakko Unto Koivusen kämpän pihassa. Viimeksi me mentiin tästä ohi, mutta nyt meillä on tosi kiva aikataulu. Niin me ajateltiin Erakko Unto Koivusen muistolle ottaa Yhdet ipat. Brooklinin ipat. Brooklyn Defender. Erakoituminenhan on taas muotia. Että jos et oikein niin tiedä mitä tekisit, niin kannattaa erakoitua. Ja täällä on yksi vapaa spotti jollekin halukkaalle. On kyllä vähän syrjässä. Niin, mutta Mut se on se idea. erakoituu se idea. Täällä se onnistuu. Sinne on varmaan laitettu joku. Tai jotakin. Mä luulen, että nämä on vain jotain varastorakennuksia. Erakko Unto Koivusella on ollut tilukset tuossa, missä näkyy tuo erittäin hienolla muurausammattitaidolla rakennettu piippu, jossa on muuten peltikin vielä kiinni. Juman kato, onko tää kairaki täällä? Kaikkia vanhoja työkalujakin. Käsipora ja ennen kato oli miehet rautaa ja tehtiin laadusta.
Jumalaut, mitkä lasi. Kato. Ihan tuoreet nordikat. No on hieno. Ihan pakasta otettu. Eikö nää ole ensi vuoden mallia Peltoselta tulossa taas? Karu ympäristö on kaveri keksinyt itselleen kodin. On, mutta jos haluaa erakoitua, niin Tää on oiva siinä. siellä on sauna. Näkyy tosta ikkunaluukusta. Savosauna. Nyt on katto rakentaa. Se on puolitukki. Joo. Tää varmaan toimii hyvin, kun se laskee, kato se vesi Lappela, mikä on pikkusen tommoseksi niinku koveraksi höylätty. Täällä on ihan vesikiulut ja kaikki. Sen kun lämmittäisi vaan. Ei oo vaan ihan tunnin homma. Eikä tää ollut se paikka, missä väitti, että kummittelee se meidän yksi tuttu? Joo. Täällä on paljon enemmän kaikkea kuin ajattelikaan. Toi on ollut vessa. Tuommoista reikää, niin toi on ihan perseen muoto. Se on persereikä. No se ei, jos sulla on hieman väärä käsitys siinä, mutta se on lähellä. Se on erillissana. Niin. Aika vähän tulee puhuttu näistä kaikista turvavaiheista, mitä me kuitenkin on. Niin kun katsoo tuolla vaikka lehtori Rännilää, niin sillähän on kuivapuku päällä. Kypärä päässä. Kelluntaliivit päällä. Neopreenihanskat, jos joutuu kivestä ottaa, niin ei tule heti naarmuun. Enkä puhu nyt niistä kivistä, mitkä tiedätte kyllä, vaan siis kosken kivestä ottaa kiinni. Sitten meillä on tämmönen Garmin Iridium verkossa oleva satelliittilähetin, mikä lähettää meidän paikkaa koko ajan, missä me mennään, ja sillä saa hätäkeskukseen yhteyden tarvittaessa, ja mä pystyn muutaman tekstiviestin lähettää sillä kotiinkin, että missä me mennään. Että välillä kun tämmöinen touhu vaikuttaa siltä, että jätkät lähtee ihan soitellen niin todellisuushan ei ole sitä, että kyllä meillä on niinku kummallakin on vanhentunut EA1 ja EA2 koulutuspohjalla 25 vuoden takaa muistaakseni, niin ei meillä silleen ole kauheata hätää. Eikö niin? Ei, kyllä me pärjätään. Meillä on nää 2 melavaihtoehtoa mukana ihan syystä. Tää tämmönen alumiinimuovimela, niin tää kestää hakata kiville, kun tosta hajoaa lakkapinta aika pian, kun se hakkaa. Kyllä ne näyttääkin siltä, että niitä on hakattu nyt jo. Kiville. Joo, se ei ole aina ihan onnistunut se vaihto, mutta Mutta se on tosi paljon mukavampi käyttää toi on puumela. huomattu. Mä ainakin huomaan sen, että se on kädelle lämpimämpi kuin tää alumiini. On ja kevyempi. Joo. Eikö ollut Venture Canoekin kanadalainen keksintö? Britti joo, niin Joo. on. Mä muistin, että se oli Kanadassa. Mä näin tänään just jossain täällä kyltimissä luki, että se on suunniteltu ja valmistettu Briteissä. Joo. No mutta nämä on kanadalaiset melat, brittikanootti, Tsekkiläiset koskimelat. tsekkiläiset koskimelat ja vantaalainen aukkopeite. Kyllä. Se on siis itse ommeltu ja mun on pakko olla aika ylpeä siitä. Mä voin esitellä se jossain vaiheessa, kun ei tuule näin paljon. Se on ihan näppärä tuote. Siinä on vähän jo mietitty asioita, mutta vielä on vähän kehitettävääkin. Oh. Yksi nartsaaviakin. Ai niin, sillä ei pääse silloin liikkeelle. Kumpittaisi Joo. Oho. Se oli jonkun pääkallo. Osuuko ne? Joo. Ei ollut eka raato tähän retkeen. Ei, mut eka minkä yliastu. Totta. Tuut, jos sut otetaan. Niin, totta. Nyt mä oon Princess Cruise. Joo. Kiva väli näinkin päin. Sit tapo penkki. Ja Ville. Ota adalun. Mulla on taas henkseli, se selkäjarru on valunut alemmas, niin molemmat henkselit yrittää mennä tonne. Mä veikkaan, että sulla on liian leveät hartiat. Mä olin ihan kapeet, jos molemmat henkselit yrittää valua niiden ulkopuolelle. Niin leveämpää kohta. Niin. Sit sä oot jostain muualta liian leveä. Penttilän koski ja Saarikorva peräkkäin. Haluatko sä nuotit niihin? No sehän olisi nättiä. Nuotithan olisi kiva. Eikö se olisi? Jelehti. Penttilän koski sisältää sekä yläosassa olevan Penttilänkosken että
miltei välittömästi seuraava Saarikorvan. Penttiläkoska alkaa heti Koivusen kämpän alapuolelta. Aloitetaan oikean reunan tuntumasta, ajetaan 100 metriä, jonka jälkeen päävirta ja ajoväylä siirtyvät vasemmalle puolelle. Penttiläkosken alaosassa on kivikkoista ja matalaa. Saarikorva on matala ja kivikkoinen koski. Joessa on saari, ohitetaan vasemmalta. Annelinkorva on lyhyt könkäsmäinen koski, joka ajetaan oikean rannan tuntumassa. Kysyttävä. Ei. Mihin ne mun hanskat meni? En tiedä. Ei oo tuolla. Täällä. Löytyy. Tarvitsee apu. Ei, täällä on Kuudes homma. tarvi. Homma hyvä. Vedä äkkiä käteen. Vedä vaan. Ihan yleitä, mutta Mennään tosta hyppyristä, näyttää kivalta. mennään vaan. Mennään täysin. Mennään. Muuta kaikkea hyvin. Kattokaa. Vapateline, selfie stick, vesipyssy ja kamera ja mikrofonin vastaanotin. Ideana laittaa tää tonne kanootin keulaa kuvaamaan, miltä näyttää edespäin, kun laskee koskee alas. Tai perästä. Tai perästä, me ei vielä tiedä, se, mihin se nyt saadaan kiinni. Mutta jumalauta, me ollaan ylpeitä tästä. Tää on niinku mahtavaa. Muistakaa aina ottaa vesipyssy mukaan joka ikiselle eräreissulle, mihin menette, koska te ette ikinä tiedä, mihin te tarvitte sitä. Valitin, että on rasvainen tukka. Parasta en kyllä sanonut mitään. Pesköön nyt senkin. Nyt on suihkus käyty ja ollaan Adnankaapin kentältä lähdössä. Patentit tehty kanoottiin ja kaikki pakattu ja kello on noin 1. Seuraavaksi lähdetään katsomaan, millainen on Kultala. Tässä oli oikein miellyttävä nukkuu. Erittäin tasainen alue. Saatiin teltta kivasti niin, että siitä tuuli läpi koko yön. Niin oli hyvä lämpötila. Sitten sattui olemaan 2 semmoista kalastelijaa. Niillä tulee perhokamat mukana ja mä en ole ikinä sitä testannut. Ja nyt pääsin kokeilemaan ihan nopeasti, millaista on perhokalastus. Ja on se aika erilaista kuin uistimenheitto, kun siinä heitellään sitä siimaa. Ja siitä saattoi tulla kallis kokeilu. Kyllä mä vähän innostun siitä, mutta onneksi ei ole yhtään ylimääräistä aikaa tällä hetkellä. Niin ei tarvitse Katsokaa ton hius. Lenny Crack Cowboys. Hyvä. Se oli äsken parempi. Ei kyllä mullakaan ihan niinku Mutta huomattavasti vähemmän rasvainen käsi. muotinäytökseen ei nyt mennä tällä. Tästä tuntuu syvenevä. Se poro ui tästä eilen yli. Se meni tota pitkin. Joo, ja sit tosta. Nyt lähti. No hyvää möykkyy, hei. Sinne vaan. Ahaa! Mitä siellä on? Möykkyjä. Mitä siellä eessä? Mennäänkö Tipu- vasemmalta? Mennäänkö vasemmalta? Vasemmalle joo. Pikku tiputus. Paina nyt! Oi! Mennään vaan sinne oikealle enemmän. Täällä on
paskamainen kohta tässä vasemmalla. Kauhees temu tuon jälkeen. Tästä läpi. Woo! Vasemmat puolet sieltä kierrellä. Hyviä aaltoja vielä. Yes! Siinä on vielä vähän meininki. En saatana kuulu yhtään mitään mitä sanoit. En, No. niinku tuossa loppuvaiheessa. Pikkasen ääni. Joo, ja sit toi kuohu menee just siihen sun taajuuden päälle nyt. Joo. Kyllä se siellä nauhalla kuuluu, kun kumpikin on mikitetty, mut... Yes! Vapaa tänne. Oli ihan hauskaa homma. Nyt oli mahtava. Se oli Korhosen koski. Joo. Sitten Saunakoski seuraavana tuolla mutkassa. Muun muassa on melkein ulkoa, lähdetään oikealta, sitten siirrytään vasemmalle siihen. Joo, siinä oli sitten iso kivi sisämutkassa. Ai että. Tämä on elämää. Okei. Okei. Hyvin sylkäs. Tästä vielä vähän ja sitten lähdetään tänne tuonne suuntaan. Aika mahtavaa oli tuo. Tää oli hyvä. Mä muistelin, että tuo oli hyvä tuo alku tässä. Ja tuolla jatkuu kyllä vielä seuraava näyttävä sitten. Se on Kultalankoski. Niin oli jo. Kultalankoski eli Saariporttikoski. Tänne ei tullut mukaan kuin konjakki. Niin ei kai sitä muuta tarvii. Hattu. Mä otan vähän vettä väliin. Olipa mahtava aamu. Oli. Aamu ja aamu, mutta hyvä silti. Ajateltiin oikasta tästä. Tämmöstä. Kyyti vappu. Joko mä pukka? Nyt on raju kohta. Tulee varmaan vähän syli. Mä olen nyt vasemman rannan tuntumassa. Tää piti mennä oikean rannan tuntumassa. Se oli tosi matalaa. Mitä? Oikealla oli tosi matalaa. Joo. Niin haluat. Sinne. Tänne vaan. Tuossa tuli pari kiveä ihan silmille. Kommunikaatio on vähän hankala, kun sulla on ääni lähtenyt. Ihan turha huutaa, kun ei se kuulu tänne. Ja sit, mä en näe täältä mitään noita kiviä. Niin, ja mäkin näin vasta kohdalle, niin turha siinä enää huutaa. Niin no. Ei, kyllä me mennään Salun tuolta oikealta. Tuo vasen näyttää vähän tylsältä. Siellä on kyllä kivi tuo oikein. Mennäänkö vasemmalta?
Mennäänkö vasemmalta? Mennään vasemmalta. Käydään kattoo. Mennäänkö tän kiven vasemmalta puolelta? Joo. Tai yritetään aina. Ois kyllä näyttänyt kivalta tuo oikea reitti. Mut ehkä tääkin on ihan hyvä. Aika läheltä saa mennä tuota. Tossa on kivi tossa. No mennään. Eli sit niinku... Siitä, noniin. Näinkö? Sinne vaan. En mä tiedä, voiko tätä paremmin laskea. Mitä jätkä sanoo? Tää oli ihan hyvä kyllä. Käveltiin tuolta Ivalojoelta Sotajokea ylöspäin ja tässä on Liljekvistin kämpän sauna taitaa olla tämä, en ole ihan varma. Mutta luulisin, että se kämppä olisi isompi paha. Ei, kyllä se on se kämppä. Ja siellä on sauna. Se on oikeasti aika pieni. Tässä on Liljekvistin kämppä. Autiotupa. Täällä on laveria, puitakin valmiina. Oikein rattosan näköiset oltavat. Aika suloisen kokoinen. Museosauna. No on siinä ollut sauna. Kyllä mä väitän, että ihmiset on ehkä vähän kasvanut isommaksi kuin mitä ne on ennen ollut, kun kattelee ton kämpän koko, kuinka pieni se oli, niin ei se mene nykyihmiselle. Ehkä lapselle voi se mennä, mutta aika vähällä sitä on pärjännyt. Se on aika komean näköinen tuo Sotajoki. Hei hei! Sotajoen suupankilta lähettiin justi. Siinä oli 3 tommoista Lapin kaveria. Todella mukavia tälleen. Siinä jonkun aikaa vierähtikin, kun höpöteltiin heidän kanssa. Kivi suora, met yli. Mennään sitten. Äsken kun oli Liljekvistin koti, niin nyt on hänen työpaikkansa. Liljekvistin ruoppaaja. Tämä on aika iso. Sitten taas jos niinku koti oli pieni. Ehkä hän ei ollutkaan niin pieni mies. Millä tätä on siirretty? Kivi siihen, jos mennään vasemmalle. Sitten vähän tän kiven jälkeen niinku oikealla. Ei paljon, mutta näyttää hyvältä. Ei pahalta ruuhkalta näytä. No ei. Mennäänkö sinne? Mennään. No niin, kello on 7 ehtoolla ja päästiin vielä iltajameille tänne Ritokosken Kultalaan. Heikin monumentille. Tää on kyllä kaunis paikka ja täällä näyttää olevan vähän hiljaisempaa kuin tuolla muualla. Mä väitän, että tänne ei tullut polkua. Haetaan kamat ja aletaan sykkiä. Päästään pelaa kortti. Eiks meillä ole räsypokka? Tultiin saunaan. Siellä on tuolla autiotuvalla ihan pressasaunan käyttöohjeet ja täällä on ihan tämmönen kunnon rakennelma on vedenlämmitysesteetit kaikki. Joista vaan vedet tuohon ja sauna kuumaksi. Nyt ei meillä ole aikaa. Ei mielenkiintoa semmoista. Ihan hyvä idea.
stressusauna. Näitä yllättävän paljon tässä joen varressa. Hurja määrä. Ritakosken autiotupa taitaa olla aika itse asiassa hyvä Melojan näkökulmasta, kun tänne ei tule polkua. Se menee se reitti tuolla joen toisella puolella ja aika harva tuosta ui niin kuin yli tähän, vaikka tässä on hyvät puitteet, niin tässä on aika vähän ollut porukkaa verrattuna aikaisempiin paikkoihin. En tiedä onko se oikeasti syynä, en niin tunne aluetta, mutta vois kuvitella. Vinkkinä, että jos joku Melojan tulee, niin kannattaa harkita tähän pysähtymistä. Lähdetään sisään, täällä on näitä pieniä lintusia. Ei paljon, mutta vähän. Enää vielä haitaksoa. Mutta kyllä niitä tässä on. Ameno! Mistä näitä vitsejä lähtee? Tää Heikki, mä kerroinkin aika paljon siitä jo silloin edellisessä videossa. Mä voin pistää linkin tästä siihen kohtaan videota, mutta hän on kilpailu ihan tuon ison kultalan kanssa. Siellä on ollut venäläisiä liikemiehiä ja amerikkalaisia liikemiehiä rahoittamassa tätä Heikin toimintaa. Ja sillä on ollut aika isot systeemit, sahat ja höyläämöt ja pari lehmää ja pari hevosta. Ja täällä on kymmeniä miehiä ollut töissä. Ne on majoittunut saunassa ja päärakennuksessa ja jopa siellä sahalla. Sitten täällä on jäljellä tommonen koiran koppikin, mikä on ihan alkuperäisenä säilynyt. 75 ja 76 taisi olla, kun tää on osittain entisöity tää alue, että ei tää nyt varsin tuore on, mutta nykyään Metsähallitus tätä kunnossa pitää. Oikein kiva yöpaikka. Ja sitten noihin muihin, esimerkiksi Kultalaan ja noihin verrattuna, niin erittäin rauhallinen. Just sattuneesta syystä. Meillä on ihan varmaan vielä mihin me lähdetään tästä, mutta otettiin vähän tämmönen rento aamu. Ajateltiin vielä rakennella, tuossa on kaasusysteemit ja muut, niin lounaat tässä. Meillä on tomaattipastaa tonnikalalla, aika herkkuu. Sitten varusteet kasaan ja aletaan suorittaa jokea alaspäin. Kyllä me nyt Toloseen varmaan päästään johonkin sinne huudeille, että alkaa olla jo puhelinverkkokin käytössä. Mutta vähän fiiliksen mukaan semmoinen 30 kilsaa tästä on vielä Ivaloa melomista. Ihan varmaan sinne asti ei mennä. Meissä ensin. Hui. Ja pidän sulle pystyssä tätä, eikä mitään teatraalista näytöstä tähän. Se olisi kyllä nätti vetää. Komea on kallio tuolla taustalla. Tai tommonen kivikko. On aika jyrkkä tuo Seinämö, jos se pitäisi nousta, niin ehti ihan perä siitä. Ehtiikö ottaa tämmösen loppuun hetken händäri? Handleri. Händäri. Niin. Vaskooli. Eli vähän isompi lautanen. Aika hurjasti on kalanpoikasia. Kattokaapa kun laitan varjon sinne. Siellä tapahtuu tommonen liikekannallepano. Täältäkin. Ihan järkyttävä määrä. Siinä on Toloskosken yläosa. Toivottavasti. On. Ja Kive. ollaan tehty laskusuunnitelma. En tiedä osaisinko piirtää sen tähän myöhemmin, mutta tuosta mennään keskeltä näiden kivien vasemmalta puolelta. Tuo kivi, mikä näkyy tuolla, niin vasemmalta puolelta ja sitten virran pitäisi painaa meitä tonne oikealle. Tästä mä haluaisin lähteä. No mennään tästä.
Nyt se lähtee tonne oikealle, virtaa aika selkeästi. Ja. Nyt nenä edes kivi, otetaan sen vasemmalta. Ei oteta. Tää oli ihan kiva. Vähän niinku puuttu kaikki vauhti ja draama ja vaaralliset tilanteet. Me ei osattu yhteenkään kiveä, jos meni ihan täydellisesti. Vähänkö... Omalla tavallaan kiva, mutta sillä vähän tylsä. Vähän tylsä. Melkoinen kiviseikkailu, mutta sieltä päästiin. Tää alaosa oli aika raju. Alaosa lähdetään tuolta oikeasta laidasta ja mennään melkein oikealta laitaa koko matka. Ja tuolla lopussa on semmonen pommi. Mä laitan tähän kanssa linkin video, mihin me työnnettiin viime vuonna täysiä. Siitä on kanootissakin pieni arpi. Koitetaan nyt välttää. Se voi olla vähän vaikea, mutta parhaamme tehdään. Nyt me lähdetään sit suorittaa. Jos mä yltäisin, mä löysin sua täältä. Mitä? Rupaan tökkiä täältä. Aika mä käytän tommoista huonoa kieltä. Kyllä. Ei mä jatka. Älä töki mua melalla. Ruma tökkii toista melalle, jos hän on antanut lupaa. Niin. Tuon oikeat puolet. Me päästään pitkälle. Sitten se painuu vähän tonne vasemmalle, mutta se ei haittaa. Tästä tulee hyvä linja. Jää just hyvin nää tänne. Melkein. Ei se perille pääsy, vaan se matka. Se on suoraan eessä se tökki. Suoraan eessä. Ei, älä käännä. Oikealle, oikealle. Käännä. Vasemmalle nyt. Nyt on hyvä suunta. Tuo on hyvä suunta. Oikealle, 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 oikealle! Joo, ääntä vaan peliin mukaan. Nyt on pakko työntää vene. Mulla on täällä nilikkaa asti. Löytää äsken. Huhhuh. Luonto pelastuu, kun viedään Yes. pois. Teitten päällä oli. Mennään Lappispuolelle. Mennään siihen. Otetaan siinä semmonen pohdinta. No. Mikä on tilanne? Otetaan siihen, me ollaan tultu 6 tuntia lounasta. Pitäisikö me miettiä ainakin ruokaa? Joo. Tai sit jos päätetään, että jäädään vaikka siihen yössä, sitten laitetaan leiripustia. Lappispuolella löytyi. Me päätettiinkin, että me lopetetaan melonta tähän, kun ei tässä ole mitään jännää enää tästä eteenpäin. Siellä ei joku muutama hassu koski, missä ei ole mitään oikeastaan, mitä ei oltaisi jo koettu. Hyvää huomenta, se on viimeinen leiriherätysaamu. Rännilä lähti hakemaan jo autoa tuolta keskustasta taksilla. Me ollaan Lappispuolassa tästä parikymmentä kilsaa
melomista vielä tonne Ivaloon, missä meidän auto on. Mutta päätettiin, että otetaan tästä taksi. Tossa joku yksi koski oikeastaan matkalla, mikä voi edes koskeksi sanoa. Ja sitten 20 kilsaa vasta tulee tasaisen veden melomista, niin eipä kiinnosta. Eikä siinä oikeastaan mitään nähtävää. Siinä on mökkiä ja hiekkarantaa. Vähän vieläkin mennään yskäpainoon, mutta ei paljon. Oli mahtava eilinen päivä. Oli ihan sairaan hyviä koskia. Ja muutenkin ei ollut niin kiire, kun tiesi, että tähänkin voi jää. Ja oli jotenkin semmonen rento meininki koko päivä. Oli ihan sikamakea lopetus. Älyttömän mahtava reissu taas ja ensi vuonna kyllä tullaan uudestaan. Ensi vuonna yritetään osua siihen vielä enemmän tulvaa aikaa. Tuo oli vähän työntely etenkin siinä Kutturan tienoilla, niin oli hyvin vähän vettä. Muutenhan se tuli mainiosti. Näihin tunnelmiin seuraaviin seikkailuihin.